Haluaisin kertoa ammattilaisille sellaisia terveisiä, että antakaa tietoa vanhemmille. Se, että vanhemmat elää siinä hurjassa shokissa, kun se erityislapsi on syntynyt, niin vaikkei siihen tietoon tartuta samana hetkenä. Haluaisin, että ammattilaiset jakaisivat enemmän tietoa eri järjestöjen toiminnasta. Tiedän, että sairaalassa on kiire ja siellä keskitytään siihen perushoitoon, mutta hyvin pienillä asioilla saadaan perheeseen toivoa ja uskoa ja samalla saadaan perheet uskomaan siihen, että ei ole yksin tässä maailmassa sen lapsen sairauden kanssa. Ei tarvitse tietää hirvittävän paljon. Pelkästään tieto siitä, että on olemassa potilasjärjestöjä ja vertaistukiyhdistyksiä, auttaa perheitä tosi paljon ja jokainen perhe sitten valitsee sieltä sen itselleen tärkeimmän kanavan hakea sitä vertaistukea ja tietoa lapsen sairaudesta tai vammasta. Et hyvin paljon tietoa, niin jokainen löytää sen oman kanavansa.